Tervehdys, se on Vesinainen tässä. Koronakriisin keskellä, kuten kaikki muutkin maailmassa. Täällä Palilla on voimassa julkisilla paikoilla maskipakko. Minulla on käytössä useita erilaisia maskeja, joita pesen ja käytän sitten uudestaan. Maskien käyttöä valvotaan ja sen puuttumisesta saattaa rapsahtaa sakko tai joku muu rangaistus. Tuolla yhdellä kylällä nuoret miehet joutuivat tekemään rangaistuksena käsinoja punnerruksia. Muutoinkin tautia vastaan taistellaan pitkälti samoin asein kuin Suomessa. Käsienpesulla, turvaväleillä ja kotona pysymisellä. 20 sekunnin käsienpesu on kuitenkin mahdotonta kymmenille miljoonille ihmisille, joilla ei ole käytössään puhdasta juoksevaa vettä. Etätöihin täällä siirryttiin maaliskuun lopussa, minkä jälkeen asiakaskäyntini loppuivat. Yhteydenpito asiakkaisiin tapahtuu WhatsAppin kautta. Koronarajoitusten seurauksena Bali on tyhjentynyt turisteista. Se on valtava taloudellinen vahinko saarelle, jonka taloudesta ja työllisyydestä 80% muodostuu matkailusta ja sitä tukevista elinkeinoista. Suurin osa noin 5000 hotellista ja resortista on sulkenut ovensa toistaiseksi. Vesinaisen kannalta tämä tarkoittaa sitä, että hotelli- ja laiteinvestoinnit ovat pitkälti jäissä. Pieniä toiveita on siitä, että matkailusektori alettaisiin nostaa ylös jo touko-kesäkuun aikana, mutta katsotaan mitä tuleman pitää. Tämä on tarina Vesinaisen työstä ja arjesta. Ensi kertaan.